nämä podit on mun mielestä aika hyvin mennyt silleen, mä oon keskittynyt tosi paljon siihen, että silloin kun sä puhut, niin mä kuuntelen, että mä en puhu mitään päälle. Mm. Niin, no se on se tärkein tässä Ihan se mielenkiintoinen tuo läppä, mikä on ihan totta. Eli tarvii se kaveri, joka kuuntelee. Se on nykyaikaisen ihmisen ongelma. Nykyaikainen ihminen tarvii. vaan Jos kavereilla tulta. yrität jutella, niin ne yrittää ohjeistaa sua ja ne osaa vaan kuunnella. Niin. Pitää, pitää maksaa terapeutille, että se vaan kuuntelee. Se on kyllä totta.